Hei ja tervetuloa mun olohuoneeseen. Kevät ja kesä on juhlan aikaa myös sisustamisessa. Silloin mietitään kodin somistamista juhlakuntoon ja erilaisia lahja- ja tuliaisviemisiä. Olen asetellut tähän sohvalle muutamia tyynyjä, joiden teemana on mustavalkoinen ja graafisuus. Marimekon upeat kuosit pääsee hyvin oikeuksiinsa sohvatyynyissä. Tällaiset sopii myös lahjoiksi, koska mustavalkoiset tyynyt sopii melkein minkälaiseen sisustukseen vaan. Tässä huomatkaa, että tyynyt on aseteltu modernisti, eli niitä ei ole laitettu vinottain kulmiin, kuten yleensä näkee sohvatyynyjä aseteltavan, vaan ne on laitettu sohvan selkänojan mukaisesti suoraan ja niin, että tyynyjen kuosit pääsee hyvin oikeuksiinsa. Nyt kun valitsee sohvatyynyjä, niin kannattaa rohkeasti valita ja yhdistellä ihan erilaisia kuoseja ja pintoja. Tässäkin on yksi luonnonvalkoinen neuletyyny ja kaksi ihan erilaista kuosia. Yhdistävänä tekijänä näissä on väritys. Mutta sitten jos haluaa vähän lisätä väriä, niin ei oikeastaan tarvita muuta kuin yksi pieni lisä. Eli tässä on tämmöinen pentikin tyyny, missä on pikkasen pinkkiä, jonka sävy on poimittu tuosta sohvapöydällä olevasta kukasta. Tämän kun liittää näiden tyynyjen joukkoon, niin ilme muuttuu ihan kivasti ja vähän värikkäämmäksi. Tähän sohvapöydälle olen koonnut asetelman erilaisista elementeistä. Pääosassa on tietenkin kukat ja kukkia voi asetella rennosti erilaisia oksia tämmöisiin kapoisiin mataliin maljakoihin. Matalat maljakot sopii hyvin sohvapöydälle. Mukaan olen ottanut pari erilaista kynttilää ja teräksisen vadin. Kaikki nämä lasi, metalli ja valkoinen posliini täydentävät toisiaan ja asetelmasta tulee mielenkiintoinen, vaikka värimaailma onkin hyvin neutraali ja kukat pääsee oikeuksiinsa. Tästä saakin oivan lahjavinkin. Ei kannata miettiä liikaa lahjan antajana, mitä lahjan saaja odottaa, vaan rohkeasti valita kauniita esineitä, sillä ne löytävät aina paikkansa. Toivottavasti näistä vinkkeistä oli iloa ja haluan toivottaa kaikille oikein ihania kesäjuhlia.